Onko elämä kivaa? Joo, on tosi kivaa. Ihana, kun taas paistaa aurinko ja mä oon itse asiassa hiihtolomalla nyt. Kiva juttu. Varmaan teki. Onko sul koira? On, mistä arvasit? Varmakassa koiri. Mulla on aivan ihana koira. Sen nimi on Pähtu ja se on sellainen mustavalkoinen ja aika iso ja aika hassu. Kiva juttu. Okei, sun vuoro. Mä oon Elisabeth Laur ja oot sä kiva? No, pitäis varmaan kysyä ihmisille, jotka mut tuntee, mutta kyllä ainakin mun lapsi sanoo mulle yleensä, että mä oon kiva. Okei, minkä ikäinen olet? 38. Minkä värit hiukset? No, aika vaaleet nähdäkseni, tai sä nyt varmaan näet ne paremmin just nyt. Savara. I'm not going to ask. No. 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 Mikki pois. Mä pidän sen sun puolesta. Okei, no sä kysyt. Mä en. Tää on kysymykset. Onko sulla lapsia? Joo, yksi. Kuinka vanha olet? Siellä on jo kysymys. Oletko käyttänyt? Oletko käyttänyt päihteitä? No kyllä mä aina joskus juon alkoholia, mutta en mitenkään paljon. Okay. Siinä oli meidän kysymykset. Kiitos! Kiitos.